Tänne kun parikymmentä vuotta sitten tulin ensimmäistä kertaa, niin kävelin tuota rinnettä alas ja niin suoraan tuohon järvelle laiturille näin paikan, niin sisimmässäni tiesin jo, että tässä on se kohde, minkä mä haluan ostaa. Itselle tärkeitä asioita oli tietenkin sijainti ja läheisyys, Helsingin läheisyys, että pystytään käyttämään työni puolesta, kun joutuu olemaan viikonloput töissä ja pitkät mökkimatkat ei ollut kriteeri numero 1 silloin, vaan pitää olla nopeasti päästä sunnuntainakin näytöille. Niin sijainti oli se isoin tekijä, sitten tämän rauhallisen luonnonsuojelualueen yhteydessä oleva kaunis järvimaisema. Silloin tiesin, että tämä pitää saada. Onneksi kävi hyvä tuuri. Saatiin tästä perheelle kiva kesäpaikka. No kyllä, varsinkin jos hintataso alkaa olla jo niin kuin merkittävä, niin varmaan tulee se oma yksityisyys. Haetaan sitä monissa kohteissa. Totta kai ilmansuunnat on myöskin tärkeitä, että ilta-aurinko ja tällaiset paistaa. Ja sitten myöskin veneilijöille on omat niin kuin tavoitteensa, että minkälaisella veneellä pääsee, minkälaiset laiturit ja tällaiset fasiliteetit löytyy. Mutta järvenrantapaikoissa niin varmasti sitä haetaan sitä luonnonrauhaa ja yksityisyyttä ensisijaisesti sen kokonaissijainnin lisäksi. No tietenkin Suomi on täynnä järviä ja rantaviivaa niin merellä kuin järvissä, mutta paljon on myöskin rakennettu ja rakennuslupia ei enää saa semmoisiin paikkoihin, mihin ehkä haluttaisiin. Kaavoituksissa tulee pikkusen ongelmia, eli voi sanoa, että ne parhaat paikat on jo rakennettu. Ja jos meinaa niitä rakentaa uusiksi, niin niitä pitää sitten vanhoja purkaa ja uusia tulla tilalle. Tietenkin trendi on myöskin sillä lailla, että moni haluaa siitä vapaa-ajan paikastaan mahdollisesti tulevaisuudessa myöskin semmoisen paikan, missä asutaan ympäri vuoden, jopa muutetaan virallisestikin asumaan. Sen takia ne fasiliteetitkin pitää sen kautta tulla kuntoon.